Ja morjesta taas kerran. Nyt täällä ollaan täällä Pikku Mattin efektinurkassa lattialla, koska nyt me ollaan tekemässä vähän tämmöistä hands-on-hommaa. Ei siis pelkkiä tietokoneefektejä pidä koskaan käyttää, vaan niiden yhdistelmää. Yhdisteltynä siis tavallisiin practical effectsiin. Ja jotta saadaan practical effectsiä, tarvii vähän välillä sotkea käsiä. Nyt meillä on tässä työn alla tämmönen kiinalainen sermi, tai japanilainen, mitäs nyt ninja, se on kai Japanista enemmän, niin. Eli ninjamestarin dojossa pitäisi olla jonkunnäköisiä tämmöisiä seiniä, ja ajattelin, että miksei niitä vaan voisi tehdä tosta vaan, kun löytyy tuolta varastosta tämmöisiä eri epämääräisiä listanpätkiä, niin mä ajattelin, että liimaillaan niitä yhteen, pistetään vähän leivinpaperia ja katsotaan, mitä tulee. Sitten niitä voi postissa vähän väritellä ja muuta, mutta tässä siis työn alla semmonen. Katsotaan, mitä tästä tulee. No niin, nyt mulla on tässä kaksi äärimmäisen huteraa kehikkoa, joihin pitäisi vielä kiinnittää toi toinen reuna jollain ilveellä, mutta antaa niiden kuivua hetken aikaa. Mutta halusin vaan sanoa sen, että näissä on hienointa se, että mulla on aavistusta käyn tämän seuraavaksi ja minkälainen tästä lopputuloksesta tulee. Tekemisen ilo. Varmaan luulitte, että mä oon Japanissa, eiks niin? Joo, mulla on kaksi näitä sermejä jo valmiina. Viimeinen on tässä työn alla. Ja kuten näette, maassa on hirveä nippu epäonnistuneita niittejä. Mulla on käytössä vaan tämmönen perustoimistonitoja. Tarvii hankkia semmonen kunnon nitoja. Ja tähän siis itse asiassa rakenteeltaan on tämmönen täältä tätä ylimääräistä listaa, mitä mä löysin varastosta. Ja siihen ihan päälle leivinpaperia kävin ostaa pari rullaa leivinpaperia, maksoi 3 euroa yhteensä. Pitää nyt vielä nitoa tää viimeinen systeemi. Mä vetelen niittejä tähän parinkytä sentin välein. Sitten pitäisi tulla tämmönen sermi. Mun pitää vielä miettiä jonain päivänä, että millä mä saan nää pysyn pystyssä. Nyt nää ei pysy kuin seinää vasten, mutta tosiaan tänään mä en sitä ala miettiä. No niin, nyt meillä on tässä 3 seinää valmiina. Mä päätin, että mä niihin viritä mitään jalkoja, vaan että ne nojaa sitten seiniin. Itse asiassa noista kahdesta niin tulee sen taustaseinä. Ja sitten tää yksi tässä reunassa, niin sitten tulee sen kuvan rajaava tohon laitaan. Itse asiassa meillä on kuvausvalmius täällä. Pitäisi lavastaa tämä toimisto. Elikkä tästä tulee dojo, uskokaa tai älkää. Tohon ovelle tosiaan ne kaksi, ja sitten ideana olisi peittää toi ikkuna tuolta, ettei sieltä tuu valoa. Ja sitten sillä sermillä peittää tää koko kaappi tosta noin, ettei noita kuvia tossa näy sitten. Mutta siitä laitetaan sitten timelapse pyöriin, kun mä rupeen lavastamaan. Ja katsotaan sitä, mä selitän siinä samalla sitten. Jees, eli ensin täytyy tietysti tehdä vähän tilaa. Mulla ei hirveästi nyt avustajia ollut tässä saada mukaan, niin mä tein tätä nyt itse sitten tässä pääasiassa. Vähän tilaa ensin, sitten peitetään tuo ikkuna ihan tavallisella jätesäkeillä. Mä tuoltakin peitin tuolta keittiön ovelta niin pikkusen, että sieltä valoa sitten vuoden. Ja piritin sitten tämmöisen 1000-wattisen valon tuohon yläpuolelle. Mä halusin sillä, että se ninjamestari istuu tässä keskellä lattiaa sillä lootusasennossa ja kirkkaasti valastu. No sit mä ajattelin, että toi patteri tarvii peittää, niin tehdään jotain japanilaisia tekstejä. Mä netistä lappasin jotain japanilaisia sanontoja, kuten terve ja mitä kuuluu ja kuka sä oot ja jotain. Otin niistä kivan näköisiä kirjaimia ja sitten tuolla vesivärillä tupsuttelin tuommoiset paperit. No niin, ja sitten mulle saapui tänne kuvausryhmäkin, Ville ja Antti saapu paikalle ja nyt ruvettiin kuvaamaan. Siellä ninjamestari Antti ja sitten Ville ohjaa tässä ja kuvataan monesta eri suunnasta tässä meidän isossa studiossa. Ja kaikennäköisiä poseja, tietysti vähän pitää somettaa välissä näköjään.
sitten vaihdettiin vähän setupia, eli nyt kuvataan sitten tämmöisiä erilaisia ninja-liikkeitä. Nämä on siis kaikki tulossa nämä matskut, niin meidän tulevan Ninja Armageddon elokuvan traileriin tuohon Videocop 3-jakson loppuun. Siihen tarvittiin pieniä pätkiä, niin nyt tehtiin nämä sitten tämmöisenä irrallisina. Eli siinä oli ninja-liikkeitä ja sitten viimeisenä kuvataan vielä toi Villen tommoset insertit, joka kuvataan, ne pitäisi olla sellainen hologrammipää, niin kuvattiin se green screeniä vasten tuossa sitten äkkiä pois. Ja sitten siivotaan. No niin, kuvaukset on ohi. Ja katsotaanpas miltä se sitten näytti. No niin. Aika hyvältähän toi mun mielestä näyttää niin kuin tollaiseksi yhtäkkiä tehdyksi. Tuohon toimiston nurkkaan. Vai mitä? No, oli miten oli. Hauskaa oli taas tehdä tätäkin efektiä ja toivottavasti siellä kotona innostutte sitten vähän askartelemaan itsekin ja kuvailemaan. Nimittäin muistakaa, hei tää, kaikilla teillä melkein on niinku huippu älypuhelimet, joissa on mielettömän hyvät kamerat. Miksi ette tekisi filmejä teki? Kumpa meilläkin olisi nuorena ollut. Ei, meillä oli vaan VHS-kamerat, jotka kuvasi ihan järkyttävää hyvää kuvaa. Joo, kyllä se on nostalgiaa. Ei muuta, palataan hei ensi kerralla asiaan. Katsotaan mitä sitten näperrellään ja millä. Morjes.